Kikka-elokuva kertoo laulaja Kikasta ja hänen elämästään ja siitä ilosta ja energiasta, jota hän antoi yleisölleen. Ja sitten toisaalta siitä, mitä sen kaiken takana saattoi olla, iloja ja suruja, mitä ihmiselämään kuuluu. Mä haluaisin muistuttaa Suomen kansaa siitä, että tämmöinen upea tyyppi on elänyt täällä ja on osa meidän kulttuurihistoriaamme ja antaa edes niin kuin pienen palasen siitä ilosta ja energiasta, mitä Kikka on aikoinaan antanut. Kikkaa näyttelee tässä elokuvassa upea Sara Melleri, joka aiheuttaa mulle niin kuin samanlaisia hepuleita hänen esiintymisensä kuin Kikan esiintyminen. Että niissä on sama semmoinen uskomaton energia, joka saa kikatuksen aikaan. Sä oot paras mimmi, jonka mä oon nähnyt tiskiukkona. Tai no ainoa, mut paras. Ei meitä ole kuin 4. Ai Tampereella? Suomessa. Oikeesti. Miten sulle pääsis töihin? Mäkin halusin saada ihmiset tanssii tolleen. Tervetuloa elokuvateattereihin. Ne ovat vihdoin auki ja siellä on Kikka ja kaikkia muita upeita suomalaisia elokuvia. Menkää elokuviin.